kouluttajapsykoterapeutti Maaret Kallio, tervetuloa. Kiitos. Olet viime aikoina keskittynyt aika paljon toivoon. Niin kuinka paljon toivo vaikuttaa ihmisten hyvinvointiin? No äärimmäisen keskeisesti tietenkin niin kuin se siitä omasta näkökulmasta katsottuna, mutta ihan tutkitustikin tiedetään, että sillä on iso vaikutus siihen, että miten ihminen kokee, että elääkö hän hyvää elämää ja pyrkiikö hän sitä kohti. Mutta sitten myös toki siellä niin kuin toipumisen puolella, koska tietenkin meidän elämässä tapahtuu kaikenlaista, mihin me ei voida vaikuttaa, kai jouduta kokemaan myös tosi ikäviä asioita. Mutta hyvät uutiset on siinä, että niistä voi kyllä tosi hyvin toipua ja ihmiset erittäin hyvin toipuu ja toivo on siinä hyvin keskeinen tekijä. No mistä toivoa voi ammentaa? No ehkä ennen kaikkea mä ajattelisin, että se on joku semmoinen, ei nyt ehkä uskomus, joku semmoinen niin kuin tuntuma, joka näkyy myös tekojen tasolla. Että jotenkin asiat järjestyy tai että ainakin johonkin mä voin vaikuttaa. Ja se on musta iso ero siinä, että onko sille, että asiat on mun kontrollissa tai mä voin määrätä tai kaikki täällä on vaan itsestä kiinni, koska se ei kyllä ole totta. Mutta sitten toisaalta, että ei mennä sinne toisenkaan ääripäähän, jos on niin, että ihan vaan lastuna laineilla täällä mennään. Mutta aika tavallaan vahva fokus siinä, että mikä oikeasti on tärkeää. Ja sitten toisaalta, miten mä pystyn suostumaan semmoisiin asioihin, joita elämässä tulee esiin, joihin mä en voi vaikuttaa. Ja aina se miettiminen, että missä mä voin vaikuttaa. No nyt korona-aikana ihmiset on käsittääkseni kokeneet toivottomuutta tavallista enemmän. Ja ilmeisesti se johtuu aika pitkälti siitä, että ei oikein tiedä, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Kuinka paljon sä olet saanut näitä viestejä, että nyt ei tiedä, miten päin olisi? No kyllä, joo, epätoivoja, joka on niin kuin enemmänkin toivon pari kuin vastakohta, ja vastakohtana sitten enemmän tämä toivottomuus, niin kyllä se todella niin kuin välittyy. Ja tietenkin, kun tilanne on pitkittynyt, niin se välittyy yhä enemmän, että aika moni jakso alussa semmoisella tsemppihengellä ja sellaisella, niin kuin, että jaksaa. Ja siinä se on ollutkin ihan niin kuin hyvä, mutta pidemmän päällehän se ei kanna, pelkkä tsemppihenki. Ja just toi, mitä sanoit, että sitten kun se tulevaisuuden näkymä jotenkin hämärtyy, tai jos ihmiselle tulee se kokemus, että mä en voi vaikuttaa mihinkään. Ja toki sitten myös pitkäaikainen kuormittuminen ja väsyminen, mikä tosi monella on aika kovaa, niin sehän lähtee viemään mieltä niin kuin matalammaksi ja myös sitä toimintakykyä matalammaksi. Et se toimintakyvyn uhka tai sen menettämisen uhka, niin se on mielen kannalta aivan äärettömän keskeistä ja semmoista lamauttavaa. Mutta sitten jos jotenkin pystyy toisaalta, tai toki nämä on myös, että millaisia olosuhteita on, minkälaisia sosiaalisia verkkoja, missä on työssä ja kaikki näitä erilaisia tekijöitä. Mutta sitten jos on taas siitä tuntumaa, että okei, että tässä tapahtuu paljon, mutta mä voin vaikuttaa täällä, tai että tämä on kuitenkin hyvin, tai tätä mä pystyn nyt niinku keskittämään, niin sehän taas sitten kannattelee. Ja joku semmoinen niinku uskomus ja näkemys, että me voidaan myös tehdä tätä muutosta, eikä vaan olla sen uhreja. Kannattaako tulevaisuutta suunnitella? Kannattaa, aina. Ehdottomasti, mutta ehkä enemmänkin sit niin, että se ei ole jotenkin lukittu. Että monellehan se, jos mä ajattelen vaikka mun oman psykoterapeutin työn kannalta, niin se on tosi ihan perustyössäkin äärimmäisen ilmeistä, että ihmisille tapahtuu kaikenlaista. Ja se niin kuin mielikuva tai illuusio semmoista hallinnasta on aika, että ei sitä ole, se on todellakin illuusio. Ja nythän sitten taas monella tämä korona toi sen, niin että ei tämä olekaan vaan omassa hallinnassa, vaikka se on ollut ehkä aikaisemminkin se realiteetti. Mutta ei se tarkoita sitä, että kun me suunniteltaisiin, ehdottomasti kannattaa ja kannattaa laittaa tuonne kauas niin kuin asioita, joita odottaa. Mutta ehkä täytyy tehdä niin kuin suunnitelma B ja C:kin siihen oheen ja että niihin ei tavallaan lukkiudu. Mutta totta kai täytyy uskoa, että ja varmasti tulee parempia aikoja toisenlaisia ja sitten vaan vähän jumpataan niitä suunnitelmia. No mitä voi sitten niin kun järkevästi auttaa, vaikka jotain läheistä, jolla on niin kun toivoton hetki, että jos itse vielä pärjäilee, mutta ettei tule sanottua mitään ihan naivia. Aivan. Koitas nyt siitä ryhdistää. Joo. No nimenomaan musta tuossa oli hirveän hyviä pointteja sun kysymyksessä, että tietenkin myös sen tsekkaaminen, että miten mun toivo ja miten mä jaksan, koska jos itse on ihan puhki poikki, niin ei meistä ole kauheasti antaa toisille.
Mutta jos omat voimavarat sallii, niin sitten toki kannattaakin miettiä, että miten mä voin tukea tai auttaa toisia. Ja jos sillä toisella on tosi niin kun hankala olla, niin hirveän usein me yritetään niin kun jotenkin piristää tai ratkaista tai tuoda joku tosi hyvä näkökulma. Mutta kun ihmisellä on hankala olla, niin kyllähän ensisijaisesti haluaa, että sille on tilaa ja se voidaan jotenkin vastaanottaa. Ja se ei tarkoita sitä, etteikö voi joskus myöskin neuvoa, mutta ne neuvot ei tule kyllä ekan. Vaan ensinnäkin niin kuin se, että ihan totta, että onko sun ihan toivoton olo ja että no mistä se tulee ja mitä se niin kuin, ja ehkä voi ihan niin kuin, siitä voi tavallaan niin kuin kiinnostua. Ja se ei tarkoita sitä, että sitä märehditään tai luvetaan luomaan, vaan enemminkin silleen, että no mitä sä ajattelet, mikä on pahinta, mitä voisi tapahtua. Ja ne hirveän usein ne toinen pysähtyy ja malttaa olla sen toisen epätoivon tai vaikka surun tai ahdistuksen äärellä, niin se on jo itsessään toivoa luovaa. Kun siinä on niin kuin kutakuinkin rauhassa. Ja siinä lähtee sit usein virjäämään ihmiselle itselläänkin jo sitä, että no joo, mutta onhan tässä kuitenkin tätäkin. Tai no, ehkä tämä ei ihan niin paha ole, kun mä ajattelin. Tai ehkä nämä mun kauhukuvat menee vähän liian pitkälle. Ja sitten voi myös tietenkin vinkata, että hei, et pitäisikö niin kuin miettiä tätä, mutta et se ei saa tulla ekana. Se neuvominen, niin, se on hirveän niin kuin luotaan työntävää. Niin, aivan. Eli niin kuin tavallaan pitää pysähtyä kuuntelemaan sitä toista ihmistä. Mutta jos se toinen ihminen ei pysty niin kuin sanoiksi pukemaan yhtään mitään, aivan. Niin mitä sitten tehdään? No mä ajattelin, mun eka spontaani ajatus on se, että senkin voi sanottaa ääneen ja jotenkin niitä havaintoja vaikka ääneen. Että se ei saa olla mitään arvostelua, että sä oot tommonen mykkä eikä susta irtoa mitään, koska sehän on sitä aikamoinen syytös, eikä varmasti avaa toista, vaan silleen, että vaikka omien nuorten kanssa tai lasten kanssa tai kumppanin kanssa tai jonkun muun läheisen kanssa saattaa huomata, että toinen vaikka vähän vetäytyy tai menee ikään kuin kiinni. Ei ole mitenkään epätavallista. Meillä suomalaisilla liittyy myös esimerkiksi uupumukseen, väsymykseen, kuormittumiseen, ahdistuneisuuteen. Me mennään ikään kuin enemmän tänne omaan maailmaan. Ja ehkä sen sanottaminen vaikka ääneen, että hei, että mä en saa suhun oikein kontakteja tai tuntuu, että sä oot jossain ihan muualla tai mua huolestuttaa tämä, että sä et niinku ole jotenkin jaa mitään ilman, että siinä on semmoista syytöstä. Ja se onkin vaikea laji puhua. On. Ja tietenkin mitä läheisempi ja mitä enemmän itsellä on huolta, niin siitä vaikeampaahan se on. Että onhan se helpompaa yleensä vähän etäisemmälle. Mutta sitten kun ehkä voi olla, niinku, että no on mäkin väsynyt tai sitten myöskin se, että no missä sä nyt oikein oot, niin siinä tulee herkemmin se terävä kärki. Aivan. No minkälaisessa tilanteessa sä koet toivottomuutta? No ylipäätään musta on tärkeä sanottaa ääneen, että totta kai koen. että hirveän usein liittyy jotenkin tämmöisiä mielikuvia, että jos on vaikka ammatti-ihminen, niin sitten hän on jotenkin irti kärsimyksestä tai vaikka negatiivisista tunteista. Niin ei tietenkään, koska on ihminen. Aivan. ja se olisi tosi outoa, jos olisi, tai se olisi musta vasta niin kuin huolestuttavaa. No toivottomuutta harvemmin, ne on enemmän niin kuin hetkiä. Epätoivoa sitten taas vähän niin kuin useammin, mutta toivottomuus. Onko lohdullista, että sullekin on epätoivo hetkiä? Joo, totta kai on. Kerro joku esimerkki. No esimerkiksi kirjan kirjoittamiseen liittyy tosi monta epätoivo hetkeä. Sehän on niin pitkä prosessi, että se on niin kuin vähintään yhtä paljon epätoivoa kuin toivoa. Että on niin kuin, että ei etene mihinkään tai vitsi mitä kuraa tai tätä ei lue kukaan tai onko tässä mitään järkeä ja sitten seuraavana hetken katsoikin, että aika hyvää tekstiä. Mutta kyllä toivottomuuteen liittyy niin kuin yksinäisyys. Että kyllä mä ajattelin, että sit, jos on hyvin, niin kuin, jos mä oon vaikka väsynyt tai koen oloni jostain syystä yksinäiseksi, tai jotenkin, että mua ei vaikka ymmärretä, niin niihin hetkiin liittyy sit sitä niin kuin toivottomuutta. No miten sä niistä hetkistä pääset ylös? No mun mielestä suhteellisen joustavasti, mikä on musta niinku myönteinen asia. Ja myös se, että niitä voi niinku tunnistaa, että okei, että nyt on niinku aika kurja fiilis, koska se on oikeastaan ainoa tapa sieltä jotenkin päästä pois. Ja sen mä haluaisin sanoa, että tutkimusten valossa me ei päästä sellaisista hetkistä yksin, enkä minäkään pääse. Ja se ei tarkoita nyt välttämättä, että aloittaa 3-vuotisen psykoterapiaan, vaan se on vaikka sitä, että soittaa niinku ystävälle, että ei vitsi, että mä en meinaa millään nyt jaksaa. Tai nyt tuntuu ihan niinku tukalta tämä tilanne. Tai jos on joku kumppani tai joku muu läheinen. Tai sitten miksei vaikka ammattilaiselle, jos siltä tuntuu.
Mutta ehkä mä sen haluaisin jotenkin niin kuin sanottaa ääneen, että mieluummin tuommoisissa jo pienemmissä pudotuksissa, matalammalla kynnyksellä, kun me suomalaiset yleensä odotetaan, että homma niin kuin räjähtää täysin käsiin ja sitten vasta pyydetään apua, että pärjätään, niin elämässä ei niin kuin tarvitse koko ajan pärjää. Ja tietenkin on hetkiä, että täytyy, mutta et saa sanoa myös silloin, kun vähän niin kuin notkahtaa ja sitten sieltä tullaan ylös. Niin yritetäänkö me vähän liikaa myöskin niin kuin elää täydellistä elämää ja kokea vain niin kuin myönteisiä tunteita? No kyllä. ei tietenkään kaikki, mutta onhan tässä niin kuin jo vuosia ollut semmoinen välillä mun mielestä semmoinen vähän pakkopositiivisuuden tai semmoinen niin kuin onnellisuussuorituksen meininki. Niin. Että nyt niin kuin pitää olla koko ajan onnellinen ja intohimo työssä ja kaikki on niin kuin ja myönteistä, niin se ei missään nimessä siis tarkoita sitä, etteikö noita oikeasti pitää miettiä ja keskittyä. Ja toki on hirveän tärkeää, että vaikka vahvistetaan myönteisiä kokemuksia ja tunteita. Mutta että ihan selkeä niin kuin näyttö on siitä, että kielteisen tai vaikka negatiivisten tunteiden välttely, niin se enemmänkin voimistaa ja hankaloittaa mielen kokemuksia, kun rauhoittaisi niitä. Mutta sitten on tietenkin hirveän helppoa sanoa, että pitäisi antaa tulla ja huomata ja jotenkin elää niiden kanssa ja antaa niiden myös mennä. Et tosi monella niitä keinoja ei ole, että on oppinut jo pienenä siihen, että sitten jos on hankalaa, niin se tungetaan tuonne jonnekin sisään. Mutta on lohduttavaa. Mä voin jatkaa mun toimintatapaa. Eli mä kuuntelen välillä tosi niin kuin itkettäviä biisejä, kun mä masentun ja vähän kierin itsesäädessä ja sitten rupeakin jo helpottaa. Just näin. Aivan. Nimenomaan mäkin käytän paljon. Musiikkihan on tosi merkittävä tunteiden säätelijä. Se voi auttaa pääsemään johonkin tunteeseen vähän paremmin sisään ja toisaalta myös vähän paremmin ulos. Ja tosi eri tavoin. Tai että kaikki, millä voi jotenkin ilmaista, niin kuin ehkä kirjoittaa tai piirtää tai maalata tai niin kuin miten ikinä. Mutta jotenkin mä ajattelen, että sit kun on hankala olla, niin pitäisi olla jotenkin tilaa olla hankala olla. Mutta sitten myös keinoja päästä sieltä pois. Et toki jos ihmisellä on kokemus siitä, että mulla ei ole mitään keinoja päästä näistä oloista pois tai niin johtaa johonkin kakofoniaan, niin ei tietenkään hän voi niissä jotenkin rauhallisesti välillä olla. No aina kaikilla ei ole jotain ihmistä, jolle soittaa tai puhua ja on tuommoinen hankala tilanne, niin mitä silloin voi tehdä? Että se helpottaa niin kun edes hetkeksi. No aina niin kun no etenkin kun mä ajattelen meitä aikuisia, niin kyllähän meillä on paljon keinoja myös itsemme kanssa. Se ei tarkoita sitä, että meidän pitäisi olla vaan omassa varassa, että aikuisetkin tarvitsee aina toisia ihmisiä. Mutta on tosi paljon asioita, joita voi tehdä myös itse ja se on musta kauhean lohdullista. Että voi tavallaan myös olla itselleen niin kuin hyvä vanhempi. Että voi vaikka todeta, että nyt mun on tosi kurja olla tai nyt mä oon tosi puhki. Että mitäköhän mä nyt tarttisin tai että nyt mä oon tosi ahdistunut. Ja sitten toki niin kun tunteethan elää tosi paljon kehossa. Että sitten jos ne on hyvin niin kun kehollisia, niin vaikka tunnekokemukset. Vaikka ahdistushan on semmoinen, joka usein painaa tässä tai hakkaa sydämessä tai on tämmöinen levoton olo. Ja sitten taas niin kun tämmöiset depressiiviset tunteet enemmän vetää niin kun alas tai niin kun alivirittää ja vähän niin kuin lamaannuttaa, niin myöskin keholliset keinot eri tavoin, että miten mä voisin jotenkin vähän säädellä sitä mun oloa kehon kautta, että ei sen tarvitse olla jotain suurta analyysiä. Mutta kerro nyt ihan tämmöinen joku konkreettinen esimerkki, miten kehollisesti. No yksi todella konkreettinen on esimerkiksi hengittäminen. Sehän on meidän mukana aina. Niin kuin syvään hengittäminen. Joo, ja ylipäätään hengitykseen keskittyminen, että hengityksellä me voidaan aina vaikuttaa meidän perusturvallisuuden kokemukseen. Ja vaikka psykoterapiassa, kun käsitellään hyvin vaikeita asioita, vaikka traumakokemuksia, niin mä jatkuvasti myös seuraan ihmisen hengittämistä ja sitä, niin kuin, että miten hän siinä on. Ja sitten jos tuntuu, että se menee vaikka liian kiihkeeksi, niin mä lopetin just hengittämisestä. Aivan niin kuin, että se ei ole mitään tarkkailua, vaan se on enemmänkin sitä, että täytyy kokonaisvaltaisesti pitää huolta, että se on jotenkin siedettävää se vaikeidenkin asioiden käsittely. Ja silloin se saattaa olla vaikka ihan sitä, että hei, että rauhoitutaanko vähän aikaa, että keskityäks vähän aikaa hengittämiseen, että laita vaikka käsi tähän. Ja että sen tekee riittävän monta kertaa.
niin kuin 10 kertaa, että se ei ole ja ei auta. Suoritin tämän. Niin, nimenomaan. Ja sitten vaikka nimenomaan vaikka tämän uloshengityksen vähän pidentäminen, että se on vähän rauhallisempi, on semmoinen, mikä tyynnyttää. Että tosi niin kuin, se on vaikka yksi semmoinen konkreettinen, että jos on vaikka bussissa tai lentokoneessa ja kovasti ahdistaa ja ei pääse siitä pois, niin yrittää niin kuin keskittyä siihen, että okei, että mä huomaan, että tämä vaikka kiihtyy. Mutta nyt mä voin vaikka vähän laskea, että teemme 10 kertaa laske vähän rauhallisemmin. Ja sen jälkeen taas alkaa vähän ikään kuin palata järkeä päähän. Et silloin kun me ollaan jonkun tunnekuohun vallassa, niin meidän järkehän ei tavallaan toimi. Aivan. Ja ihan ekana on jotenkin rauhoitettava tunnekuohua. Ja sitten voi miettiä, että okei, mitä tässä olisi ehkä viisasta tehdä. Tuota voi hyödyntää ihan missä vaan. Ihan missä vaan. Aivan. No miten kun kuuntelet ihmisiä työksesi ja autat heitä niin kuin monin tavoin, mutta se voi olla myös niin kuin kuormittavaa, niin miten sä sitten huolehdit siitä omasta jaksamisesta? Se on kuormittavaa ja se on emotionaalisesti kuormittavaa. Sehän on joskus jotkut sanoo, että on tosi kiva työ, että istuu vaan niin kuin nenäliinojen kanssa siinä, jos on mukavassa nojatuolissa, niin sitä varten ei ehkä opiskella ihan niin pitkään. Mutta totta kai siinä on käytössä monella tapaa myös persoonana ja se oma tunnemaailma ja kaikki hallitusti. Et se on kyllä asia, johon täytyy erityisesti kiinnittää huomiota, koska se ei ole fyysisesti rasittavaa, mutta se on kyllä psyykkisesti kuormittavaa. No mä oon niin pitkään tehnyt tätä työtä, että mulla on syntynyt jo erilaisia systeemejä, että hyvin harvoin vaikka pidän perjantaisin vastaanottoa, eli sillä tavoin suojaan vaikka viikonloppua, niin ei tule jotain akuutteja juttuja perjantaisin, tai pidän riittävät tauot tai annan niiden asioiden vähän olla tai pidän riittävän hyvät siirtymät esimerkiksi siinä, kun lähden vastaanotolta kotiin, että mulla on aikaa niin kuin, vähän niin kuin tunnustella, että missä mä meen. Ja sitten, että oon mä aika, uskallanko mun sanoa, että tiukka pipo niin kuin vapaa-ajan asioiden suhteen, että en mä halua olla mikään 24/7 terapeutti. Että siellä mä oon niin kuin valikoiva kyllä vaikka ihmissuhteiden suhteen, että ne on oltava vastavuoroisia ja ne ihmissuhteet, eikä että mä oon aina uudestaan vaikka jossain terapeutin roolissa niin jossain vapaa-ajallakin. Niin. Eli sä niin kuin huolehdit siitä, että sulla on aikaa palautua. Joo, ja sitten mä huolehdin siitä, että mulla on jotain ihan muuta ja jotain aika niin kuin kevyttä. Etenkin kun tekee hyvin tämmöisten syvien ja paikoin aika raskaidenkin asioiden kanssa töitä, toki näkee myös toipumista. Ja tosi paljon niin kuin hyvää ja toivoa, että onhan se myös sitä. Niin, ja se työ tapahtuu aika paljon täällä niin kuin päässä jotenkin siinä niin kuin tunteissa ja koko ajan toki täytyy miettiä, että miten mä tästä etenen ja miten mä tämän niin kuin hoidan. Niin kyllä mulle on tosi paljon sitä palautumista, että mä teen jotain ihan muuta. Että mulla on vaikka koira, joita mä tykkään hoitaa, tai pelargonioita, vaikka mä soittelen ihan hirvittävästi. Tai mä tykkään kouluta niin kuin kirpputoreja ja kaiken maailman romukasoja ja sitten mä hion kaikkia vanhoja huonekaluja ja tällaisia. Ehkä mä teen aika paljon sit käsin vapaa-ajalla, kun mä oon niinku sit työssä aika paljon päässä. Joo. Aivan. No mistä kaikesta sä saat voimaa? Sä kerroit tuossa jo monta asiaa, mutta tuleeko mieleen vielä muita? No toi, mitä säkin sanoit, toi musiikki on semmoinen keskeinen, mutta kyllä mä ajattelen, että varmasti kaikkein suurin semmoinen ravitseva lähde mulle vapaa-ajan tiimolta on tietenkin ihmissuhteet, ne ihan muutamat läheisimmät ihmissuhteet, mutta luonto. Että kyllä se on se, niin kuin, mihin mä ajattelen, että mä oon varmasti lapsesta saakka hakeutunut ja se elää minussa jotenkin edelleen. Mun toinen mummola on ollut maatila ja se oli meren rannalla. Niin kuin maalla, ja sitten oli hyvin luontevaa olla siinä tietenkin meren äärellä ja kaiken maailman siellä niin kuin luonnossa. Ja näin. Tavallaan semmoinen maalaistyttö minussa on hyvin luontevaa ja jotenkin semmoinen autenttinen osa mua. Ja jos mulla on vaikka suruja, niin kyllä mä tosi herkästi hakeudun vaikka meren äärelle tai isojen kallioiden äärelle, jolla ne tuntuu vähän niin kuin pienenevän. Paljon liikun luonnossa, niin kuin samoille metsissä. Perheen kanssa tai itsekseni tai ystävän kanssa, koiran kanssa pääosin. Ja kyllä mä esimerkiksi teen töitä niin, että vaikka mä oon kirjoittanut monta tietokirjaa ja ne tökkii paikallaan. Tietenkin se teksti jossain vaiheessa
niin sitten mä totean, että niin kuin kädet irti näppikseltä, että tämä ei johda mihinkään ja lähden vaikka niin kuin lenkille koiran kanssa, niin kyllähän se niin kuin sit nyt käyttää. Sitten se tulee jossain, että näin mä sen ratkaisen, mutta se tulee ihan eri tavalla. Alitajunta tekee töitä. Kerro vielä, mihin sä haluat panostaa omassa elämässäsi? No, varmasti niin kuin tasapaino ja rauhaan. Et mulle se on niin kuin tosi tärkeää. Et voi olla vauhtia ja voi olla niin kuin menoja ja meininkiä, mutta sitten pitää olla tasapainoa. Tasapainoksi niin kuin rauhaa. Ja mä jotenkin niin kuin koen ehkä kaikkein tärkeimmäksi sellaisen tavallaan aika pienen elämän, joka on niin kuin just jossain merellä ja metsässä ja perheen kanssa ja pari ystävää. Ja niin kuin tavallaan hyvin semmoinen niin kuin yksityinenkin ja herkkä. Niin se pitää säilyä, muuten ei voi antaa toisellekaan mitään. Kiitos paljon tästä. Kiitos.